No niin, morjesta morjesta, se on Peesukarhu ja tällä kertaa pelataan Fishing Planetia toista kertaa. Kerran tätä pelannut ja striimannut. Tänään mä haluaisin saada kissakalan, eli tämmösen moninnäköisen kalan täältä järvestä. Mulla ei ole mitään hajua, että onnistuuko se näillä vehkeillä. Mulla on pohja onki ja sitten mulla on juustoa tossa syöttinä. Kokeillaan heittää tuota tuonne keskellä järveä toi syötti ja katsotaan tuleeko sieltä mitään. Voi vitsi, mutta en muista miten tätä kiskotteen tosta noin. Katsellaan. Jos näillä vehkeillä ei tuu, niin sitten mä tarvin neuvoja, että millä saa kissakaloja. Nyt on joku kala siellä. Mä en muista näppäimiä enää, mitä vähän muistella. Viime kerrasta jo jonkun aikaa. Iltaa harrelle. Tuli ensimmäinen kala. Mikä se on? Itse asiassa, tuliko sieltä kissakala heti? Kyllä! Heti ensimmäisellä yrittämällä. Aika kova. 680 grammaa, 36,5 senttinen. On se hieno. Mä ajattelin, että tässä menee tosi kauan, että mä saan tän kissakala ongittua, mutta tähän kävi niin kuin nopeasti. Loistavaa. Kokeillaan ottaa noita vähän karkuun. Oh, mutta katso se. Katsotaan se ennen kuin heitän. Ahaa. Mä en tiennytkään tämmöisestä. Kätevää. Marking mode. Mä en ihan ymmärrä tätä. Ahaa, tosta. Okei. Tommonen. Nice. Oliko toi iso? Katsotaan, jos on taas isompi. Aa, niin, okei. Sehän on kätevä ominaisuus, että tossa näkyy, mistä mä sain ton ekan kissakala. Mä voin koittaa samasta kohtaa kalastaa, jos ne on suurin piirtein samassa paikassa. Jos ne on vähän niinku monneja, että ne viihtyy hyvin pienillä alueilla. Kiitos vinkistä. En olisi tiennyt tota. 3 kiloa mahtuu vielä. Kissakalat ei kasva kuin 15 kiloa. Okei. Tuo tiedoissa lukee jotain muuta, mutta on sekin iso. Ei Suomessa niin isoja kaloja, paitsi sampi. Channel Catfish on 12 kiloa. Onks tää niinku Channel Catfish? Joo, mulla on vähän sama juttu sen kanssa, että varmaan samasta syystä en oo pelannut kun sä, että oli pieni pettymys silloin kun se tuli. Se näytti hyvälle se traileri vielä. Mutta Hunterin kehittäjinä oli korkeat odotukset, mutta sitten se vähän lässähti. Mutta jos sitä saadaan päivitettyä pelattavaksi, niin ehkä sitä voisi pelata sitä, kun sen saa alennuksessa jostain. Tää varmaan pro-pilkkiä kokeilla tässä talvella. Ehkä saatan innostua jopa mennä oikeasti pilkille. Mä en ole hetken käynyt pilkillä. Tekosyyn oli se, että kaira oli tylsä ja mä en eksinyt terottaa sitä. Tai terotuttaa. Ja se oli vähän vanha kaira, niin mä heitin meneessä. Mä heitin sen vaan kaatopaikalle. Nyt ei ole kairaa enää. Se
Sä voit tehdä tässä sun heiton oikealla paikkeella. Okei. Nyt tulee kala. Nyt on joku iso, se vie tuolla. Tai en tiedä, onko se iso, mutta se vie aika paljon. Ei ole hirveästi painetta siimalla. Tää on joku eri kala. Mikäs se oli? Jaa, tää oli tämmönen blue chill. Sain joku saavutuksen. Ei se mitä haettiin, mutta kala kuitenkin. Joo, pitää testata sitä taas. En ole pitkään aikaan pelannut sitä joskus. Varmaan ala-asteella melkein, vai yläasteella. Vitsi, on justiin juomassa glökiä. Nyt on joku isompi ehkä. Joo, nyt on isompi. Selvästi enemmän painetta. Pitäis laittaa vasemmalle kädelle toi juotavat ja sit oikealla kädellä hiirellä, niin ei tarvi irrottaa kättä hiirestä, kun justiin tulee kala, kun on juomassa jotain. No niin, sieltä tuli kissakala. Tuli pienempi. Mutta toinen. Catfish Master saavutus. Nää vielä nää kalamallit ja tekstuurit semmosia siedettömän hienoja. Että nää on vielä aika yksinkertaisia, mutta silleen vielä ihan kivan näköisiä, että noin heijastaa kivasti tuota auringonvaloa. Ja... Mutta tää mappi on kyllä aika karseen näköinen. Että... Tää muuten ihan hyvä. Hyvältä peliltä vaikuttaa, mutta grafiikat on vähän jäänyt. On tää nyt jo... Milloinkohan tää on tullut? 2015 tai joskus silloin. Mä laitan... Glökin vasemmalle kädelle. Pysyy toi hiirikäsi vapaana. Kaksi kissakalaa. Yhteensä kilon painoisia. 600 ja 400 jotain. Mulla ei varmaan mitään tehtävää, että pitäisi kiskoa pelkkiä kissakaloja. Se olisi ollut hyvä. Näistä tehtävistä vissiin saisi aika paljon nopeasti tuota rahaa ja XP:tä, että pääsisi niinku eteenpäin tässä pelissä. Et niitä olisi ehkä fiksu tehdä. Mutta... Mä ajattelin, että jos mä näitä kalastelen vähän aikaa... Mikä on isoin kissakala, minkä mä voin saada? Koska jos mä saan vaan jotenkin alle kilosia, niin sitä... Mä eikö yrittää enää. Mutta jos tässä voi saada joku isommankin, niin sitten se on jännittävää. Mulla olisi tässä ainakin yksi mappi, mihin mä voisin mennä. Tsekki. Oho, liian nopeasti. Oli liian hyvät refleksit. Tsekkimäppi ja... Olisiko ehkä joku toinenkin? Ahaa, kannattaa vaihtaa mappia. Okei, vaihtaa mappia tän kalan jälkeen. Siellä. Tsekkeihin. Katsotaan, missä Mudwater voisi olla. Tossa. Keskilännessä. Mennään tsekkiin.